Viime jaksossa Ismo ja Ritvassa. Kirjastotädit ja remonttimiehet pistivät ranttaliksi. Meidän keittiöseinä! Ismon ihmissuhteet kiristyvät koulussa. Ismo hei, mun nyrkit. Ne sattuu kovaa, tosi kovaa. Ritva on siirtynyt piirtämisessä toiselle tasolle. Mä oon siirtynyt piirtämisessä toiselle tasolle. Ismo kieltäytyy tarjouksesta. Eikä! Mä en ryhdy sun alastomalliksi! Ritva tulistuu Ismolle. Ismo kärsii. Tämä on Ismo ja Ritva episode 2. Voi jumaa, kato tuota löyhkäävää pummia. Mulla on mekko päällä. Ei se on mekko. Kuule Ismo, mä työskentelen kirjastolla salaisena agenttina ja mun tehtävä on suojella ihmisiä seonneilta psykokirjastotädeiltä. Siisti, mulla muuten on sama känni kuin sulla. Niin oli. Tai siis on. Nyt mä selitän, miksi sulla on toi kimono ylläs. Ai siis tää mekko. Just se. Koska sä et oo palauttanut kirjaston kirja, sun rikosrekisteris on ylittänyt rajan. Korkein oikeus on määrännyt sut yhdyskuntapalveluun. Mun velvollisuus on opastaa ja valvoa sun toimintaa. Ja sun velvollisuus on tehdä mun työt. Ei kai. Elä hätänyt. Sun tarvii vaan irrottautua ruumiistas ja eliminoida psykokirjastotätien velallisten kimppuun usutettuja mutantteja, joita mä kutsun örkeiksi. No hätä. Se on helppo nakki. Pelkkä kakun pala. Meniks tää kaaliin? En... Hienoa, tää on sillä selvä. Sitten mä vaan muutan teille. Muutan teille. Ismo hei, oo sä siellä? Ismo? En mä voi päästä meille, se sotii kaikkia mun periaatteita vastaan. Mä ennemmin syösin vaikka omaa paskaa. Ja tässä on mun huone. Kiva mesta, mutta mä nukun komerossa. Vain komero kelpaa.